Terve terve täällä Minecraftin parissa vihdoin. Niinpä. Älkää miettikö tausta ääniä, siellä on minun isäni ja äitini. Tämä on omistettu Santulle. Kans. Niin on. Kuvanlaatu edelleen huono. Ja tässä vaiheessa tämä on kuvattu. Monen päivä tänne muuten on? En minä tiedä. No aivan sama. Silti tämä Tommi on tänään tällä sillä niinku Espanjassa, meidän kaveri. Kato ironia. Airon. Kiva. Kato lisää. No niin, eli mennäänpä tonne aloitus sinne, mistä me aluksi tehtiin se iso kuoppa. Ootapas. Mä täytän tosta. Hei, siellä oli vielä lisää. Käsi väsyy. No niin. Eli me teimme tänne tämmöisen. Jos ollaan vielä kohtaa sillä. Hetki niin pieni, me vähän muutamme juttu. No nyt vähän muuteltiin tämmöisiä juttuja, no niin, ja nyt ollaan taas menossa. No ei ollaan kohtaa. Tässä. No niin, katsokaa mitä siinä lukee tossa. Tässä on ensimmäinen taulu. Tässä on minun tunneli. Tässä on Ilkatsin tunneli. Tässä on sitten jossain spawnia. Mä katon, että missä kohi se on. Tai sillä ei ollut ehkä spawnit, vai siellä voi olla, että sillä oli päällä niinku. Joku siellä kuitenkin oli ihan niinku olisi ollut spawni. Tai sitten se oli just se tuolla päällä. Niin. Kyllä sillä spawni oli. Ne. Tuolla maan päälle. Niin. Mutta me ollaan sen verran matalalla, että ei sillä ei kyllä täällä korkeudessa spawnia oo. Ollaan kyllä sen verran matalalla. Hei, taas kuuluu. Joo, sori. Joo, älkää tuosta miettikö mun äijä vaan sanomaan ja pojan pyöriläiksi. Niin no, me mennään syömään nyt ja sitten me tullaan kuvaamaan takas. No niin, jatketaanpa sitten. Käytiin syömässä. Ja sitten se oli vaan läppää äijillään. Asetukset. Videoasetukset. Eli kyllä minä osaan. On nopealla. 5. Nyt ei oo katsoa. Täällä jossain on jotain, mä oon 100 varma. Joku tunneli. On pakko olla. Täällä on pakko löytää. Mistä täällä voi... Se voi olla ylempänäkin. Ja voitko sä puhua vähän lujempaa? Joo. Se on täällä. Otan tortsi, että katsojatkin näkisivät. Se on ihan tossa parin blogin päässä. Tiedätkö se? Tee. Ihan tässä jossain. Siellä spawneri. No, mitä sä teet? Push. Kirjoita set home jonnekin. En tiedä.
Katupas. Geronimo! Äläkä! Tuo se äkki! No jos kerkeis. Ois te spiderit siinä. Tuo se lamppu, idiootti! Niin, mutta kun en mä voi, kun nämä spiderit tossa hyppii nenään päällä. Noin, hyvä. Ois sitä. Nyt syö, kun... Älä nyt niitä ota, kun oot kuolemassa. En mä oo vielä kuolemassa. Pois, mistä te synnytte takaisin? Nyt se on kultainen omena ja ota ne ja häivytä. Pois sinä siitä. Pois sinä siitä. Anna minun edes tehdä. Älä tee tommosia säätöksiä, ota vaan nyt miekka ja tapaa se. Pois siitä. Älä tule enää takaisin. Oi susus. Et tule enää takaisin. Ikinä. Miskohan se on sitten se pois pörs? Tuolla se on. No, hakku. Vois ottaakin. Ahaa, se on tommonen paikka. Tuolla on oikein ravina. Oho, kultainen. Hirveesti rautaa. Pitää kuule. Nyt torchella teet tää paikka, tää on meidän salapaikka. Pojan pyörylät. Ui. Okei, nyt iskä kiusas meitä. Tai nyt se ei haittaa. Nuo vaan kiusan vaan nyt tahallaan. Hetki vielä on, mä käyn sanomassa iskellä yhden asian. No niin, jatketaan. No niin, vähän teki viimeistelyjä tänne. Niin. Tonitsi. Onko täällä chestejäkin? On se chestejä, mutta siellä ei ole vaan. No tää on tämmönen koplari. Redstone. Vähänkin näitä lankaa. Musiikkilevy, ruutia. Vehnää. Vehnäs, tosta voidaan tehdä leipää. Otan ne, niin craftin leipää. Yksi soihtu. Ainoa soihtu on tarvittaa. Lekka se soihtu, niin se tulee tonne. Joo, sitten tässä. Tässä otetaan olla jonkun verran tänne hyviä. No, me opistetaan nyt taas Spafneri. Spawner. Kyllä mä arvasin, että siellä jossain on. Niin se olikin. Kuulosti niin paljon spawnerilta. Mutta nyt tässä on yksi paskapulma, miten me päästään pois. Hyppäämällä siitä kun Miksi täällä se spawneri? oli. Siitä vaan hyppäät. Älä siitä ihan, mutta... Siitä. No. Tommonen tossa meillä. Sitten, onko tää yhä sitä samaa tunnelia? Siinä on. Sinne pääsi. Spawner. Ei näy ihan mitään. Noin, nyt näkyy. Ai kummankin tunneli plus meidän Spafner. Miksi tää ei zoomaa? Vasta. Tässä muuten käsivässä on ihan mukavasti.
Tossapa läpi. Just. Mun olkapää. Laitapas chesti muuten uudelleen. No niin, meillä on tällä hetkellä tommosia kameroita. Ei kun siis me hankittiin nämä. Ollaan hankittu nämäkin aiemmin. Hankittiin nyt timantikkaa. Levuja meni aika paljon. Se on yö. Ja sori jos me joudutaan vähän häksäämään välillä. Nytpä siellä taas tulee se. Joten anteeksi jos joudumme välillä häksäämään. Tämä on vähän liian yksi, pitää vähän korkeammalla. Niin se on tossa niin missä täällä se on pitää. Endermani. Niin on. Vittu mä menen takaisin. Voiko se tänne teleportata? Jos se haluu. Run everybody! Oi oi! Miksi sitä siihen tunget? Ai niin, tonne. No niin, uuni. Riittääköhän 3? Riittää keposasti vaikka 2. Ei. Ja nyt siis mikä meidän piti tehdä täällä? Leipä. Niin. Oliko se, mitä se tehtiin tässä? Siihen vaan ne. Tälle. Ei niin päin. Vaaka suoraan. Ei kun vaaka suoraan. Näin. Ei kun vaaka suoraan. Vaaka! Anteeksi. Mitäs tavoitteet meillä vielä on? Nyt on ironia. Meitä saa timanttia, läddereitä, raiteita. Kakku pitäis tehdä! Hani haksetti se kakku. Jospa se pitäis tehdä tuo. Mitäs tehdä? No tehdäänkö nää vielä? No joitakin. Häh? No voidaan me joitakin tehdä. Mutta ei vielä tarvii. Ei niin. Olisiko tää video tässä? No, tämä video olisi olisi. spawneria. Niin, tämä on Muuta vähän mainailua siinä. No seuraava kerta tulee varmaan pärisiä. Tai 2 tai Skyblockia. Niin, jotain semmoista. Jotain pärinää silti. No niin. Heippa!